Hyvää huomenta. Tänään ollaan Bernissä, Sveitsin pääkaupungissa. Ja Bern sijaitsee Bernin kantonissa, Sveitsissä. Sveitsissä kantonit on vähän sama asia kuin Suomessa esimerkiksi läänit. Tänne tultiin pari yötä sitten, eli pari päivää täällä nyt takanapäin. Ja kaunistellessahan nämä päivät on oikeastaan menneet. Ja eilen tuli myös kelluttua kuuluisassa Aarejoessa, joka virtaa Bernin kaupungin läpi. Ja se on kuuluisa siitä, se kelluminen, että virtaus on niin kova siinä joessa, että useimmiten siis ihmiset käyttää sitä kyllä ihan vaan uimiseen ja virkistäytymiseen ja hyppäävät sinne jokeen ja sitten antavat vaan virran viedä ja sopivassa kohtaa nousevat sitten pois, mutta kyllä sitä jotkut ihmiset käyttävät myös ihan esimerkiksi työmatkamatkustamiseen Bernin kaupungin sisällä, että laittavat vaan kamat sellaiseen vedenpitävään säkkiin, reppuun ja sitten ne rullaa sen näin ja klips kiinni ja selkää ja hyppää jokeen ja sitten sopivassa kohtaa nousee sieltä joesta ja sitten vaihtaa kuivat kamppeet päälle ja ei kun töihin. Ihan hauskaa. Ja itse asiassa tämä Aarejoki ja siinä kelluminen oli se syy, miksi ylipäätänsä halusin Berniin tulla. Ja toki Bernin vanha kaupunkihan on myös yksi Unescon maailmanperintökohde. Ja en yhtään ihmettele, aivan henkeä salvaavan upea ja kaunis. Ja ihan sama minne päin katsoo, niin tuntuu, että ihan kuin katsoisi jotain elävää maalausta. Tänään on sunnuntai. Ja se ehkä aavistuksen huolestuttaa mua meidän päivän haasteen puolesta, koska Sveitsissä sekä muutamissa muissa maissa täällä Keski-Euroopassa niin on aika tavallista, että sunnuntaisin kaikki on kiinni. Ja niin myös tosiaan siis täällä Sveitsissä. Kaikki kaupat ovat kiinni, ruokakaupat sekä muut liikkeet. Nähtävyyksistä en niinkään osaa sanoa, en ole oikein katsellut, että onko ne nyt auki vai kiinni. Kello on 10.22 ja meidän olisi aika ottaa varmastikin päivän haaste vastaan. Voi vitsi. Ei taas kyllä yhtään osaa niin kuin ajatella, että mitä sieltä voisi tulla. Mutta ihan positiivisilla mielin ja odottavin mielin. Tämä on niin kuin ehkä just se jännimpiä kohtia aina näissä haastepäivissä, että kun saadaan sitten se haaste, että mitä sieltä oikein tulee. Activating AI. The time paradox. Find 3 places where you can forget what year it is. Document why each place disconnects you from the present moment, whether it's the architecture, the atmosphere, the people, or the sounds. At the end of the day, choose which time period each place transported you to, and explain why that particular era resonated with you. Time limit: 6 hours AI helps. 3. Kuinka ollakaan, saimme jälleen kerran etsittäväksemme 3 jotain asiaa. Ja mikä tässä niin 3 luvussa tekoälyä mahtaa kiehtoa? Miksi se on aina se 3? Onko se niin pyhä kolminaisuus? Ihan jännää, että tämä osui justiinsa tänne Berniin. Että täytyy niin kuin yrittää tavallaan irtaantua siitä nykyhetkestä ja nykyajasta, koska kuten sanottua, jo niin kuin itsessään Bernin vanha kaupunki on Unescon maailmanperintökohde ja yleensähän tällaiset maailmanperintökohteet, niin nehän kielii hyvin vahvasti siitä menneestä ajasta ja sillä ne onkin niin kuin suojeltuja, että pyritään pitämään ne sellaisenaan, kun ne on ollut, jotta se ikään kuin maailmanperintö säilyisi, niin jo pelkästään tässä vanhassa kaupungissa ollessaan, ja siis tämä majoituspaikkakin on tässä vanhan kaupungin sydämessä, niin voi jo tuntea niin kuin elävänsä ehkä vähän jotain muuta
niin kuin menneempää aikaa kuin tätä nykyistä vuotta 2025. Ihan hirveän pitkälle en ole tästä niin kuin Bernin keskustasta tai tästä vanhasta kaupungista vielä lähtenyt, ehkä niin kuin 2 kilometrin säteellä, ja ei se niin kuin arkkitehtuurinen tyyli ole ihan hirveästi muuttunut ainakaan sillä säteellä, mitä nyt on tässä kulkenut. Että täällä Bernissä varmastikin on hyvin helppo niin kuin löytää sellaisia paikkoja, missä voi tuntea elävänsä jotain muuta hetkeä kuin sitä nykyaikaa, mutta tietysti eihän me nyt haluta ottaa tätä silleen helpon kautta, että joka kadun kulmassa, että tässä nyt tuntuu tältä ja tässä nyt tuntuu tältä, että kyllä mä nyt haluaisin, että siinä olisi jotain merkityksellistä jokaisessa löydöksessä, että nämä jokainen niin kuin eroaisi sitten toisistaan. Mutta onneksemme tämä ei ehkä vaadi ihan hirveästi missään liikkeissä käyntiä, vaan että voidaan vaan kuljeskella ympäriinsä täällä Bernissä ja sitten muistaa vaan pitää hoksottimet auki ja katsoa, mitä vastaan tulee, ja ettei taas tehdä sitä virhettä, että kuljettaisi vaan laput silmillä. 6 tuntia aikaa suorittaa, 3 tekoälyvihjettä käytettävissä. Katsotaan, mitä vastaan tulee. Kattelin tässä kartasta, että mihin päin oikein lähdettäisiin, ja tuosta päästäisiin suoraan yhdellä bussilla. Täällä olisi hautausmaa, ja se olisi kyllä mun arvion mukaan ehdottomasti sellainen paikka, missä varmaan kokisi niin kuin eri vuosilta sitä ajan patinaa, jos näin voisi sanoa. Että niitä erilaisia eri aikakausilta erilaisia hetkiä ja energioita ja sen sellaisia. Ja sitten sieltä voitaisiin hyvin lähteä kävelemään sitten tänne takaisinpäin. Siinä olisi muun muassa matkan varrella sitten tuollainen ruusupuutarha, mistä on kuullut, että se on aika upea. Ja joka tapauksessa pitää sitten tulla takaisin tänne lounaalle, niin se olisi sitten aika sopiva. Se on noin 40 minuutin kävely sitten takaisinpäin kaikkinensa. Siinä varmasti ehtii hyvin ihmetellä matkan varrella kaiken näköistä. Ja nyt ollaan pysäkillä, odotellaan bussia. Ja siis syy, miksi tullaan lounaalle takaisin hostellille, on siis se, että Sveitsissähän kaikki on aivan järkyttävän kallista. Ja vaikka onkin ollut täällä useamman kerran, niin silti ne korkeat hinnat järkyttää aina yhä uudestaan ja uudestaan. Että jos täällä kävisi jokaisella aamiaisella ja lounaalla ja illallisella ja sitten vielä istumassa jollain drinksuillakin, niin siinä menisi kyllä aika äkkiä niin kuin koko reissun budjetti melkeinpä. Ja kun kuitenkin tuolla hostellissa keittiö on erittäin hyvin varusteltu, plus että ilmasta riisiä ja pastaa ja myös ilmaisia aamumuroja ja ilmasta teetä ja näin, niin kyllä siellä on hyvä laittaa. Ja vielä myös, mikä pitää ehdottomasti mainita, niin aina kun on Sveitsissä ollut hostellissa, niin siihen hostellimajoittumiseen on sisältynyt ilmainen julkisen liikenteen lippu sen majoittumisen ajalle. Ja niin myös tälläkin kertaa puhelimeen piti ladata appi, mihin sitten laitettiin aktivointikoodi. Ja siellä mulla on nyt sitten se julkisen liikenteen lippu, niin sillä päästään tää bussillakin, ettei tarvitse niin lähteä metsästään niitä lippuja mistään erikseen. Toki täällä on kyllä aika hyvin ympäriinsä kaduilla noita lippukoneita, että niistä saisi kyllä helposti.
Ja nyt kun pääsin oikein vauhtiin noista sveitsiläisistä hinnoista puhumaan, niin yksi, mikä suoraan vaikeuttaa tätä meidän päivän haastettamme, tai erityisesti jos haluamme käyttää noita tekoälyvihjeitä, niin Sveitsihän kun ei ole EU-maa, ja mun puhelinliittymään kuuluu 40 gigatavua mobiilidataa EU-maissa kuukaudessa, niin kuin Pohjoismaiden ja Baltian ulkopuolella. Ja siinä kohtaa, kun laskeuduttiin Sveitsiin, se todellisuus sitten iski vasten kasvoja, kun puhelimeen tuli viesti, että Sveitsihän ei tosiaan kuulu näihin EU-maihin niin kuin liittyvään datapakettiin, vaan Sveitsissä on erilliset hinnat ja 1 gigatavu mobiilidataa maksoi, olisiko ollut 21 €. Ja en ajatellut sitä maksaa, eli toisin sanoen ollaan vaan ilmaisten wifi-verkkojen varassa. Ja niitähän ei tosiaankaan kaikkialla ole, mutta aika monissa paikoissa onneksi kuitenkin ihan siis vaatekaupoissa, ruokakaupoissa, melkeinpä missä vaan, koska nehän on tietysti myös keino, millä sitten kaupat saa asiakkaita niin kuin viipymään pidempään ja ehkä tekemään sitten paremmin ostoksiakin. Yritetään löytää sitten langattomia verkkoja, jos tarvii sitä tekoälyvihjettä pyytää. Täällä on diakonissojen hautoja. Ja nämä on siis tällaisia, jotka on elämäntyöstään, siitä diakonissatyöstään palkittuja. Ja täällä on ihan siis todella vanhojakin, että tässä on eturivissä on muun muassa 1904 syntynyt ja 1993 menehtynyt ja tänne sitten kunniapaikalle haudattu, ja näitä siis jatkuu, että tuolla on uusimpia, ne on vähän erinäköisiä noi ristit, noi puistot, ja onkohan niihin tällaiset kiviset tulossa myös, ja sitten tuolla ylemmällä tasolla näitä on lisää. Erittäin vaikuttavaa. Tämä on jotenkin jännä, kun vertaa Suomen hautausmaihin, niin täällä on ihan tällainen todella väljää ja ehkä vähän jopa tällaista niin kuin jenkkityylistä, jos niin voisi ajatella. Ja sitten nuo hautakivet on tollaisia niin kuin korkeita ja kapeita. Sitten täällä on myös erinäköisiä ristejä kyllä. Olen huomannut, niitä ei vaan nyt justiinsa tässä kohtaa vissiin ole tai näy. Mutta Suomessahan ne on tosi tiiviisti ja vierivierätysten kaikki laitettu, että olisi mahdollisimman vähän tilaa. Ja onko täällä sitten niin kuin hautapaikkoja etukäteen varattu ja myyty ja sen takia näyttää, että tässä olisi niin väliä, koska siihen on vielä tulossa henkilöitä. Vaikea sanoa. Siis ehdottomasti se syy, miksi mä lukitsen tänne, että tämä meidän ensimmäinen paikkamme tästä, mistä mikä saa unohtamaan sen nykyhetken ja viemään niin kuin eri aikaan, niin on nyt tämä hautausmaa. Ja se, että kun tänne hetkeksi pysähtyy, kun tuntuu, että täällä ei ole kiire varsinaisesti mihinkään, ja kaikki nämä henkilöt, keitä täällä hautausmaalla on, ketä lepää, niin heillä ei ole kiire mihinkään. He on täällä hetkessä ja pysähtyneenä ja he on täällä niin kuin läsnä koko ajan. Ja sitten kun rupeaa miettimään tätä määrää ja kuinka paljon täällä on ihmisiä haudattuna, henkilöitä haudattuna, ja
sitten sitä heidän mennyttä aikaa. Ja kun aina on jotenkin niin fiksautuneena siihen nykyhetkeen ja nyt ollaan vaan niin kuin tässä ja nyt, eikä tavallaan niin kuin välitä tai tiedetä menneestä tai tulevasta, koska vaan se nykyhetki merkitsee. Mutta sitten täällä tosiaan kun miettii tätä ihmisten määrää, että kuinka paljon elämää ja tapahtumia on ollut ajassa ennen meitä ja jossain kohtaa sitten itsekin ehkä jollekin hautausmaalle päätyy ja en mä niin kuin koe, että se oma tarina on yhtään sellainen sillä tavalla merkityksettömämpi ja että siinä ei olisi niin kuin sitä omaa kirjaansa kirjoitettavana ja omaa kirjaansa kerrottavana. Niin ihan sama niin kuin näidenkin henkilöiden kanssa, että kyllähän niin kuin jokaisella heistä on tarina täynnä elämää, mutta se on vaan mennyt jo, se tarina on jo kirjoitettu. Toisin kuin se oma tarina, niin se on vielä kesken se kirjoittaminen. Jotenkin erityisen hyvin tätä ajasta irtaantumista tai nykyhetkestä irtaantumista kuvaa tuolla taustalla näkyy. Tuolla ollaan rakentamassa tällaista korkeata rakennusta, mikä on tavallaan tämän hautausmaan kuplan, ajan kuplan ulkopuolella ja siellä on sitten se nykyhetki ja nykyaika. Niin se jotenkin korostaa sitä kontrastia entisestään. Ja että niin kauan kun ollaan täällä kuplassa, niin ei se nykyhetki ole niin merkityksellinen. Että ei tässä nyt ole varsinaisesti kiire. Täällä on se rauha ja täällä kunnioitetaan sitä mennyttä aikaa ja niitä menneitä tarinoita, niitä jo kirjoitettuja kirjoja. Tunnelma on kyllä hyvin paljon rauhallisempi, kun miettii sitä Sisilian hautausmaata, missä käytiin. Siellähän bussit veteli ympäriinsä ja autoillakin siellä pitkin poikin hautausmaata. Niin täällä on hyvin rauhallista ja autot jätetään parkkiin tuonne sisääntulon luokse. Ja tänne ei autoilla vaan hurjastella noin. Sehän näissä tekoälyhaasteissa onkin, että sen kun vaan lähdetään johonkin suuntaan ja katsotaan mitä sieltä sitten löytyy. Toki välillähän on jotain niin kuin kartasta katsottu, että mistä olisi semmoinen hunchi, että mikä voisi olla sopiva mesta. Mutta nyt tuolta hautausmaalta lähdettiin tosiaan kävelee pikkusen takaisin tuonne keskustaa kohti, mutta mutkan kautta vähän tälle vaellellen. Ja nyt osutaan tällaiseen Paw Clee, tällaiseen niin kuin veistospuistoon. Tässä oli ensimmäinen ja sitten tuolla kauempana näkyy lisää. Niin mennään katsoa mitä sieltä löytyy. The beat goes dumb. Whole crowd moving when the bass drum thumps. Confidence heavy like a gold-plated chain. Shining so bright that it lights up the frame. Don't need filters, don't need permission. Body so fly, got its own ambition. They try to talk loud, but I turn... Kello tulee ihan just 12, 11.55 jos tarkkoja ollaan. Ja 4,5 tuntia meillä on aikaa vielä suorittaa haastetta. Ja ensimmäinen tämä paikka on nyt löydetty. Se oli hautausmaa.
Mutta nyt mulla sitten onkin ideat loppunut kesken, että mikä voisi sitten olla seuraava, missä tuntuu, että aika on ihan pysähtynyt. Niin. Mutta tosiaan jatketaan nyt matkaa tonne keskustan suuntaan vähän epämääräisen, epäsuoralla tiellä. Ylipäätänsä Sveitsi on aika utopistinen paikka tällä koko tehtävälle, että kun täällä niin vahvasti tuntuu, että ollaan täysin omassa maailmassa ja melkein kun aika olisi ylipäätänsä pysähtynyt ja että oltaisiin niin kuin omassa kuplassa, kun täällä on niin jotenkin idyllistä ja seesteistä ja rauhallista. Paitsi tietysti perjantaina, kun täällä pelattiin jalkapalloottelu, niin silloin koko kaupunki oli kyllä ihan sekaisin ja hullun myllyssä. Sveitsi, Espanja, niin voitte vaan kuvitella, mitä se oli, kun espanjalaiset täällä Bernin kaduilla huusi menemään. Saavuttiin Bernin historiallisen museon pihaan tästä erittäin mahtipontisesta portista, mutta niin historiallinen museo ehkä jo vähän liian ilmeistä, että siellä oikein hakemalla haetaan menneistä ajoista. Että emme nyt mene siis tänne, vaan jotain, mikä antaa tosiaan vähän sitä haastetta ja merkityksellisyyttä sille löydölle. Ei ole ihan niin sellaista suoraviivaista. Okei, myönnetään, että toi hautausmaalla käynti saattoi ehkä olla vähän semmoinen, mutta jos edes niin kuin 2 muuta tällaista löydöstä tai paikkaa, niin ei olisi ihan niin ilmeisiä. Kello on vähän yli 1 iltapäivällä ja haastetta on vielä reilu 3 tuntia jäljellä, eli yli puolet. Ja nyt tultiin tänne hostellille syömään vähän lounasta, vetämään happea tässä välissä ja luonnollisesti latailemaan myös vähän laitteita. Ja tuolla on mulla niinkin hehkeä lounasta kuin pizzaa mikrossa. Vähän kyllä meinaa alkaa tuskahiki nousee tässä otsalle melkein kirjaimellisesti koko ajan kostea ilma tänään. Että mitä ihmettä ne 2 muuta paikkaa voisi olla. Ainakin tuolla, missä käveltiin sen hautausmaan jälkeen, niin sieltä ei varsinaisesti löytynyt mitään. Ja se historiallinen museo olisi ollut vaan ihan liian ilmiselvä. Niin mä en siihen suostu, että se olisi yksi meidän paikkamme. Toisaalta, jos miettii, tai siis ei toisaalta, mutta jos miettii vaikka Aarejokea, missä kävin eilen uimassa, niin sehän on tietysti semmoinen paikka, mikä on niin kuin jo kymmeniä vuosia, että ihmiset on käynyt siellä kellumassa ja se on hyvin niin kuin kuuluisakin siitä, että se on niin ikään ajaton paikka, että koska sitä Aarejokea itsessään ei kuitenkaan rakenneta eikä kehitetä sinällänsä mihinkään suuntaan. Niin siinä voisi olla yksi hyvin potentiaalinen. Lounasta on nyt syöty, eli keho on toisin sanoen nyt ravittu ja lisäenergiaa 2 viimeisen paikan löytämiseen on hankittu. Ja tuossa lounastaessa
pohdin noita kahta seuraavaa paikkaa ja katsoin vielä uudestaan tuota tehtäväantoa, niin tosiaan sehän oli, että se on niin kuin joko arkkitehtuuri, tunnelma, ihmiset tai jotain enemmänkin sellaista symbolista, mikä voi siinä paikassa olla, että mikä vie johonkin toiseen ajanjaksoon sitten. Tuli jotenkin niin hölmö tunne, kun tajusin, että tosiaan tämä yksi näistä paikoistahan on suoraan tässä silmiemme alla ollut koko ajan, tai ei koko ajan, mutta tässä missä tämä oma majoituskin sijaitsee, eli tämä Bernin vanha kaupunki, joka on tosiaan Unescon perintökohde, maailmanperintökohde. Ja se, että se on maailmanperintökohde, niin tarkoittaa, että se nimenomaan on merkki, hyvinkin kirjaimellinen merkki sieltä menneistä ajoista. Voitaisiin vielä tässä vaiheessa käyttää tekoälyvihje ja kysyä se virallinen niin kuin muotoilu silleen, että mikä on niin kuin Unescon maailmanperintökohteen määritelmä ylipäätänsä ja paljonko niitä on maailmassa. Mutta meidän kakkospaikka on tosiaan Bernin vanha kaupunki. Bernin vanha kaupunki on yksi Unescon maailmanperintökohde. Mikä on Unescon maailmanperintökohteen määritelmä ja paljonko kyseisiä kohteita on maailmassa? UNESCO-maailmanperintökohde määritellään näin. Ne ovat ihmiskunnalle poikkeuksellisen arvokkaita kulttuuri- tai luonnonarvoja sisältäviä paikkoja. Nämä paikat valitaan sen perusteella, että ne ovat maantieteellisesti ja historiallisesti tunnistettavia. Erityistä kulttuuri- tai luonnollista merkitystä nauttivat riittävää laillista suojaa. Viimeisimmän tiedon mukaan heinäkuu 2025 on 1248 maailmanperintökohdetta. 952 kulttuuriperintökohdetta, 231 luonnonperintökohdetta ja 40 eli mixed-luokan kohdetta. Niin ihan siis kuten arvelinkin, että ihan on laillisesti suojeltuja kohteja nämä Unescon maailmanperintökohteet. Ja nyt tässä taustalla näkyy tätä Bernin vanhaa kaupunkia ja kuuluisa kellotorni. Ja oikeastaan joka katu näyttää melko lailla tältä. Eli ei voi kyllä erehtyä olevansa Bernissä. Näkyy Sveitsin lippuja ja Bernin kantonin lippuja. Okei, 2 paikkaa on nyt löydetty ja kello on noin 2:15. Haasteaikaa noin 2 tuntia jäljellä. Ja seuraavaksi kyllä haluaisin suunnata sinne Aarejoelle, missä jo eilen kävin uimassa. Että se on kyllä kolkutellut tuossa jotenkin takaraivossa nyt, että se on kyllä jotenkin niin semmoinen mukaansa tempaava paikka, kokemus, elämys, että siinä jotenkin se niin kuin ajan merkitys niin ikään häviää, kun on niin täydellisesti siinä hetkessä. Ja kun se joki, ylipäätänsä se kokemus on niin muuttumaton ja se on säilynyt niin muuttumattomana niin kuin vuosikausia ja vuosikymmeniä. Ja ihmiset ympäri maailmaa tulee kokemaan sen, että se on niin ainutlaatuinen.
täällä ollaan nyt Aarejoen varrella ja Martsilbadin kohdalla, Martsilin sillan kohdalla. Täällä on tällainen ilmainen yleisö uima-allas tai tällainen maa-uimala tyylinen ja sitten tässä on tosiaan, voi hypätä tonne Aarejokeen ja tulla sen virran mukana niin pitkälle kuin haluaa. Tuolla näkyy kellujia taustalla. Ja sitten kun nousee ylös valitsemastaan kohdasta, niin sitten tonne voi kävellä niin pitkälle kuin sitten haluaa, mistä kellua tänne päin. Et esimerkiksi eilen itse kelluin noin kilometrin matkan 3 kertaa mä kävelin sitten, että uudestaan menin sen reitin ja kamat tosiaan laitettiin sellaiseen vedenpitävään säkkiin, minkä sain hostellilta lainaan ihan ilmaisiksi, ei tarvinnut ostaa omaa eikä maksaa mitään. Ja sinne mä laitoin mun kamat ja sitten arvokkaimmat puhelimen rahat laitoin vielä sellaiseen erilliseen vedenpitävään pikkupussukkaan sinne sisälle. Ja sitten se käärittiin ilma- ja vesitiiviisti kiinni, jotta sinne jäi vähän ilmaa, niin sitten se toimi samalla myös ikään kuin kellukkeena ja sitten sitä pystyi käyttämään sellaisena tavallaan tukityynä, kun kellui tuolla joessa. Ja tässä nyt saattaa vilahtaa joillain, on tollasia, siellä näkyy yksäkki. Toiset saattaa tolleen millä ihmeen vempeleillä myös kellua tuolla, mutta kyllä se on ihan omanlainen tunteensa, kun antaa sen virran voiman vaan viedä. Ja se on jotenkin, jos ei ihan ymmärräkään, miten voimakas se virta on, kun on siellä vedessä. Se ei sinällänsä tunnu se virta. Tuntuu melkeinpä, että olisi vain paikoilla. Että vasta sitten kun katsoo tuonne joen pientareelle, niin kun on siellä joessa, niin vasta sitten ymmärtää, että miten voimakas se virtaus oikeasti onkin. Toivottavasti päätätte itsekin tulla joskus Aarejoelle kellumaan. Se on aivan niin kuin hyvin omalaatuinen kokemus. Sellaista ei pääse kokemaan missään muualla. Ja siis herres, katsokaa tuota veden väriä. Ja se on myös ihan tajuttoman kirkasta se vesi. Aarejoki on nyt meidän 3. paikkamme ja tämän määrittää varmaan useampikin tekijä. Eli tosiaan tämä niin kuin muuttumattomuus ja se, että tämä on tällaisenaan ja ihmiset rakastaa tätä ja vuosikymmeniä tämä on toiminut samalla tavalla. Ja siitä tämä onkin kuuluisa varmasti tästä autenttisuudesta. Ja miten kaikessa yksinkertaisuudessaan tämä on niin lumoava paikka ja niin lumoava kokemus. Ja kyllä mä ehdottomasti haluan tänne tulla uudestaankin vielä joskus kokemaan tämän joen uudelleen ja lillumaan ja kellumaan. Mutta on se kyllä yllättävän rankkaakin, että kun sanotaan nyt vaikka, että kun itsekin sen kilometrin matkaan sitten kellu, että sitten pitää kuitenkin se koko matka aina kävellä sitten takaisin, että sen verran mitä mielii kellua. Ja kyllähän se vedessä itsensä kannattelu, niin kyllähän se äkkiä käy voimille sitten kuitenkin. Tai joo, erityisesti totta kai mitä niin kuin tulee tähän, mikä tämän paikan tekee, niin on tämä tunnelma. Et jotenkin sellainen ihmisten niin kuin aito, vilpitön ilo tulee kuoresta ulos täällä paikassa ja kaikki niin kuin heittäytyy vaan tavallaan siihen lapsenomaiseen iloitteluun ja nautiskeluun ja kaikki on tavallaan samanarvoisia tässä paikassa. Et mä en ole nähnyt täällä yhtäkään niin kuin vihaista tai surullista tai masentuneen oloista henkilöä, että kaikki on vaan niin kuin iloisia. Tämä on tämmöinen niin kuin ilon ja onnen paikka, missä kaikki ovat yhdessä yhtä Aarejoen kanssa. Kyllä. Ai että, mä niin kyllä rakastan tätä paikkaa. Tulkaa tänne.
Päivän haaste on nyt suoritettu ja aikaa meille jäi tunti 35 minuuttia. Ja sitten tietysti meillä on vielä jäljellä päivän loppureflektoinnit sekä sitten, että minkälaiseen aikaan kukin näistä paikoista nyt sitten meidät palauttaa. Tai siis ei meidät, vaan minut palauttaa. Ennen kuin otetaan loppukaneetit, niin kyllä kysytään vielä tekoälyltä. Eli vielä käytetään yksi tekoälyvihje, vaikka periaatteessa haaste nyt onkin jo päättynyt. Että mistä lähtien tai kuinka kauan Aarejoen kellumiskonseptia on käytetty, että milloin se on aloitettu? Onko siitä tietoa? Milloin Aarejoessa kelluminen on aloitettu? Varhaisimmat merkinnät löytyvät vuodelta 1721. 1800-luvun lopulla uiminen ajoittain kiellettiin. Mutta 1900-luvulla sitten tämä kulttuuri on jälleen vahvistunut. Ja vuonna 2012 Aaren kellumisesta ennätyksellinen tapahtuma. 1268 ihmistä kellui samanaikaisesti Aaressa. Nyt on palattu hostellille Aarejoelta ja voin kyllä sanoa, että olisi tehnyt mieli hypätä sinne jokeen. Ihan sama, kaikki kamat päällä ja näin kun voi että. Okei, päivän 3 paikkaa mitä löydettiin, niin ensimmäisenä oli tämä hautausmaa ja toisena meillä olikin sitten Bernin vanha kaupunki, Unescon maailmanperintökohde ja sitten kolmantena toi Aarejoki tai tarkemmin ehkä niin kuin Martsilbad siinä niin kuin Aarejoen varressa. Se on hyvin tällainen suosittu kohta, missä ihmiset sitten hyppää kellumaan siihen Aarejokeen. Ja nyt pitäisi sitten keksiä vielä tarkemmin nämä, että mihinkä ajanjaksoon kukin näistä paikoista minut vie ja mitä se minulle sitten merkitsee, niin tämä onkin tällainen apua, mitä tarvii kyllä hetken tässä pohtia. Tämä on ihan todella vaikea. Okei. Hautausmaa vie mut takaisin ajanjaksoon itse asiassa tarkemmin ottaen kevääseen 2015. Ja silloin isoäitini menehtyi, joka oli minulle äärimmäisen rakas. Ja hänen hautajaisissaan sitten tuolla Pohjanmaalla. Ja ne oli mulle tällaiset ensimmäiset hautajaiset, mitkä niin kuin muistan tälleen enemmän aikuisiällä sitten osallistuneeni. Ja tietysti se oli surullista aikaa, mutta siihen liittyy tietysti myös niin kuin positiivista, että toki oli jotenkin melankolinen tunnelma siitä menehtymisestä, mutta sitten sieltä hautajaisista Pohjanmaalta serkun kyydissä matkustiin sitten takaisin pääkaupunkiseudulle suoraan hautajaisten jälkeen. Autolla mentiin ja se matka kesti yhteensä muistaakseni noin 5 tuntia ja siinä mulle tuli ensimmäistä kertaa sellainen, että se realisoitu se, että mitenkä tavallaan niin kuin lyhyitä matkoja loppujen lopuksi, jos mennään tolleen maata pitkin, vaikka Suomeakin pitkin, kun mentiin, että 5 tunnissa, mutta kun näki konkreettisesti ne maisemat ja miten se matka eteni, niin ei sitten, vaikka Suomikaan, niin ei se tuntunutkaan enää sitten maantieteellisesti niin isolta. Ja se on varmaan ollut myös yksi sellainen, mikä on auttanut mua paljon, mitä niin kuin matkustamiseen tulee, niin siinäkin, että no, että mikä niin kuin vaikka
matkabussilla tai junalla, että maata pitkin kun mennään, että mikä matka on oikeasti pitkä ja mikä on lyhyt. Jotain kiehtovaa siinä on, että näkee tavallaan sen koko reitin, kun se matka etenee ja sitten ne maisemat, niin se on upeaa, mitenkä se niin kuin konkretisoituu se matka, minkä sä oot kulkenut, eikä se tunnukaan enää sitten ihan niin pitkältä. Jotenkin maailma tuntuu paljon saavutettavammalta. Seuraavana meillä oli tämä Bernin vanha kaupunki. Tässä Bernin vanhassa kaupungissa on tosi paljon samanlaista niin kuin arkkitehtuurista tyyliä, ylipäätänsä niin kuin vanhoissa kaupungeissa. On hyvin paljon samanlaista arkkitehtuurista tyyliä kuin esimerkiksi Alankomaissa tai Belgiassa tai ylipäätänsä Benelux-maissa. Ja silläpä nyt vanha kaupunki viekin minut ajanjaksoon kevät 2016 ja menin silloin vaihto-opiskelemaan Belgiaan, Gentin kaupunkiin, joka on pääkaupunki Brysselistä, olikohan se noin 50 kilometriä. Ja ensimmäinen vaihto-opiskelu silloin, tai tällainen pidempi vaihto-opiskelu, ja olihan se jännittävä. Ja pidän kyllä Belgiasta kovasti, mutta se mitä pitää sanoa kyllä, niin kun, mitä tulee säähän, niin kylmää ja sateista. Tuntuu, että joka päivä vähintään jossain kohtaa satoi. Ja pyörällähän liikutaan tosi paljon Belgiassa. Ranskalaiset ja suklaa on todella belgialainen juttu, sekä myös tietysti oluet ja se niin kuin järjettömän kaunis arkkitehtuuri. Ja itse asiassa tässä Belgian vaihto-opiskelun aikana niin taas tällaisia maailman realiteetteja osui aika vahvasti omalle kohdalle. Eli Brysselin terroristi-iskut oli juurikin tuolloin keväällä 2016. Ja aikaisemmin nämä tällaiset terroristi-iskut oli tuntunut todella kaukaisilta asioilta Suomessa, kun asuu. Että ne oli tapahtunut niin paljon kauempana Suomesta, Jenkeissä ja näin päin pois. Mutta sitten kun Brysselissä tapahtui, niin sitten ne heijastusvaikutukset näkyy Gentissä saakka. Ja siis koko maahan laitettiin sellaiseen tietynlaiseen korkean riskin tai turvallisuustason tilaan. Eikä ulkona oikein saanut sitten liikkua tai suositeltiin välttämään ulkona liikkumista. Ja jotenkin tuli semmoinen niin kuin yleinen pelkotila ja tuntui todella turvattomalta ylipäätänsä, vaikka siis välimatkaa olikin kuitenkin 50 kilometriä sinne Brysseliin. Kolmas paikka, Aarejoki, no, luonnollisesti tämä niin kuin iloinen, vapautunut, lapsenomainen leikkisä tunnelma ihmisten kesken, niin sehän tietysti palauttaa suoraan lapsuuden hauskoihin hetkiin, kun ollaan oltu jossain uimarannalla tai jossain vesipuistossa tai vastaavassa tällaisessa. Olen aina hirveästi tykännyt uimisesta ja jotenkin rakastanut vettä ja voisin kyllä olla siellä vedessä vaikka ja kuinka kauan, mutta jotenkin nyt tälleen, mitä vanhemmaksi on tullut, niin sitä vähemmän on sitten tullut enää uitua tai käytyä tolleen uimassa, mikä on sinällänsä aika harmi, koska nyt kun on käynyt Aarajoessa ja sitten tietysti Sisiliassa ja Sardiniassa uimassa paljon, niin jotenkin on noussut taas pintaan se, että kuinka paljon siitä oikein nauttii. Ja aina kun pääsee uimaan, oli se sitten aikuisena tai silloin lapsena, niin jotenkin tuntuu, että mikään huoli ei silleen paina siellä. Ja että se on hyvin niin kuin meditatiivista ja rentouttavaa ja vapauttaa stressiä. Hyvin sellaista, että keskitytään vaan olemaan siinä hetkessä. Ja se niin kuin tunne, että se vesi ikään kuin syleilee sua kaikkialta, niin se tuntuu todella sellaiselta turvalliselta. Tämän päivän haasteen perusteella, ja nyt kun miettii näitä menneitäkin haasteita, niin selkeästi mulla niin kuin nousee tuolta tollaset, että on jotenkin tietyllä tavalla kaipuuta sellaiseen
niin kuin vapautuneeseen onnellisuuteen ja ettei tarvitsisi niin orjallisesti aina noudattaa niitä niin kuin yhteiskunnan normeja ja miettiä niin tarkasti ylipäätänsä, että mitä siitä on loppujen lopuksi hyötyä yhtään kellekään, että tuoko se meille onnea, että me niin kuin tehdään niin kuin me ajatellaan, että miten muut opettaisi meidän olevan ja mikä on niin kuin, mikä voisi olla sovinnaista, vai tuoko se meille oikeasti enemmän arvoa, luoko se meille enemmän muistoa, se, että me tehdäänkin jotain yllättävää ja päästetäänkin irti siitä tutusta ja turvallisesta ja yritetäänkin enemmän jopa yllättää itseämme. Onko se sitten sitä, joka tuo niin kuin sitä todellista henkistä kasvua. Ja itse asiassa täällä hostellin seinällä on siis aivan mahtava kyltti, johon voin aivan täysin samaistua ja kiteyttää mielestäni tämän jakson ja tämänkin sanoman oikein hyvin. Ja siinä siis sanotaan, että elämässä ei ole kyse itsesi löytämisestä, vaan elämässä on kyse itsesi luomisesta. Tässä oli meidän tämänkertainen jakso, Bernin jakso. Ja seuraava jakso meillä on sitten Münchenissä, Saksassa, johon matkustamme täältä Bernistä tosiaan sitten bussilla. Ja Münchenin jakso onkin sitten meidän kauden viimeinen kohde tai kaupunki sekä viimeinen tekoälyhaaste. Mahtaako panokset nousta? Mahtaako meidän niin kuin viimeinen haaste olla kaikista haastavin ja kaikista vaikein? Mahtaako se nostaa esiin isoja kysymyksiä vai vähän pienempiä kysymyksiä? Voiko se olla ensimmäinen haaste, jota ei saada suoritettua ajoissa? En mä ainakaan siihen haluaisi kyllä uskoa, mutta se jää meille nähtäväksi. Ja seuraavassa jaksossa.